No niin, meikäläisen Tampereen matka jatkuu tässä ja haastatteluhommia on tulossa erittäin kiehtovaa settiä, mutta ennen kuin mennään tuonne erikoiseen paikkaan tekemään haastattelua, niin käy kurkkaamassa edelliset jaksot YouTubesta meikäläisen nimellä, eli Teemu Syrjälä, tai sitten Facebookissa tarkastelussa ihminen, niin sieltä löytyy kaikki edelliset jaksot. Mutta nyt meillä on tosi spessu juttuja, niin pysy kuulolla, niin päästään kohta haastatteluun. Just sopivan hämmentävä asetus. Niin. Mä nostan vielä vähän. Kaikki on tällaisessa kyykyssä. Mahtavaa. Tää on ensimmäinen haastattelu, kun mulla on pariskunta täällä meikän vieraana, mutta tää on myös ensimmäinen haastattelu, joka tehdään sängyssä. Mitä ihmettä meille tapahtuu täällä? Saana ja istunut vieraana. Katsotaan mitä keksitään. Mahtavaa. Suuri kiitos, että tulitte haastatteluun pitkään ja fiilistelitte tässä teikäläisten meininkää. Ja itselläkin niin paljon teemoja, jotka liittyy teidän erityisosaamiseen, niin mahtava päästä niitä vähän sieltä pikkailevan aivoja, mitä sieltä löytyykään. Mutta jos me vähän tuossa käytiin kupposen äärellä jo sitä keskustelua, että jos seksuaalisuus on meidän tämän päivän teema, niin lähdetään heti siitä liikenteestä, miten te itse olette. Tai mikä on teidän ensimmäinen kokemus semmoista, että tajusitte, että seksuaalisuus on teille jollain tasolla kiehtovammin, että haluatte lähteä tutkimaan sitä syvemmin? Mä oon aina jotenkin tiennyt, että mä oon tosi seksuaalinen. Siis jotenkin ehkä muistelisin, että mulla on ensimmäisiä kokemuksia ollut jo joskus ehkä 4-5-vuotiaana. Siis sillä että mä oon jo tajunnut, että se on niinku mulle tosi tärkeää ja semmoinen, niinku, että on huomannut, että on tosi seksuaalinen. Ja sitten se jotenkin jossain kohti niinku elämässä sitten vähän niinku hiipui, että ei ollut niin tärkeää, mutta sitten toisaalta mä luulen, että sitten kun me tavattiin, niin siitä tavalla lähti se niinku alun perin mulla sit se, että mä halusin niinku oikeasti tehdä jotain siihen liittyvää myös työkseni. Et se oli ehkä se semmoinen niinku aika ratkaiseva. Meillä jotenkin klikkasi kaikki niin hyvin yhteen ja sitten tajus, että vitsi, jos tätä saisi niinku muillekin ihmisille jotenkin opetettua, niin se olisi ihan mahtavaa. Aivan. Pitkälti samalla linjalla. Periaatteessa on itse ollut hyvin seksuaalinen koko ajan. Sitten vähän koittanut syventää sitä asiaa ehkä enemmän, että ei ole vaan siellä pintapuolella, vaan katsoa, mitä seksistä löytyy oikeasti. Kuinka syvälle sinne pääsee tantran kautta vaikka jotain muuta keinoa, niitä on monta eri metodia, mitä tehtiin, on hauska tehdä yhdessä. Se on yksin se seksi. On sekin ihan hienoa, mutta aina se menee niinku vähän syvemmälle kuitenkin sitten. Aivan. Miten te itse näette? Itse jotenkin fiilistellyt tosi paljon sitä, että on ollut tosi paljon blokkeja oman seksuaalisuuden kanssa ja pyrkinyt niistä työskentelemään ja pääsemään vähän myös eteenpäin. Niin miten teille itsellä näette, että kuitenkin olette tosi paljon ihmisten kanssa tekemisissä ja nyt jos mä esimerkiksi itse katson tätä meidän yhteiskuntaa, niin tuntuu, että tämä on kuitenkin sellainen asia, mikä on vähän tabu ja mistä ei hirveästi jutella ja tuntuu, että siinä on aika paljon vielä semmoista jännitystä ja blokkeja. Niin miten te itse näette, että mitkä ihmisillä on niitä suurimpia haasteita just omassa seksuaalisuudessa? Mä luulen, että se isoin haaste on varmaan se, että siihen liittyy niin paljon sitten semmoista häpeätä. Ja tavallaan se jotenkin on ehkä varsinkin täällä Suomessa se, että täällä on aika sellaisen niin kuin epäseksuaalinen meininki ylipäänsä. Että siinä ei niin kuin, sillä mun mielestä terveellä tavalla mitenkään rohkaista. Että se lähtee jo sieltä kotoa se semmoinen, että joku masturbointi on tosi hävettävää ja se pitää niin kuin, että ei mistään puhuta. Me ollaan ehkä sitä sukupolvea, että meidän vanhemmat ei ole puhunut niin kuin seksuaalisuudesta juuri mitään ja kaikki on vähän sellaista, että sit on hyssytelty, niin se on ihan normaalia tavalla, että se on niin semmoinen niin kuin tabu. Mä luulen, että nyt seuraava sukupolvi on jotenkin semmoinen, että ne tulee niin kuin, jotenkin niin kuin liikkuu siitä tosi vahvasti eteenpäin. Et kun nyt jo tapahtuu näin voimakkaasti kaikkia asioita, niin tuntuu, että niille on kaikki niin kuin homous ja kaikki tämmöiset on ihan semmoista niin kuin normaalia juttua, mikä ei ole taas aikaisemmin ollut. Että se ehkä. Tapu on varmaan se sana juuri, että miettii miksi se on tapu. Mikä se oikeasti on, miksi se on tullut siihen, että onko se jostain ympäristötekijöistä, että joku uskonto on vaikea, voi olla, että se vaikuttaa, mutta kasvatus, se on vaan ollut jossain vaiheessa, että tästä ei puhuta. Tämä on se juttu, että tämä tapahtuu lauantai-iltana sängyssä, että jos tapahtuu hyvällä tuulella. Hyvällä tuulella, että se vaikea sanoa, mutta se on ihan totta, että se, kun saisi keskustelua-aikaa ja huomataan, että muutkin tykkää siitä, että ehkä monet kuvittelee, että tämä juttu, mitä mekin vaikka tehdään, niin tyylinen, että kukaan muu ei tykkää siitä, että miksi me tehdään tämmöistä jotain tämän tyyppistä. Nyt kun päästään sinne eteenpäin, niin ihmiset vähän niin kuin
vaikka netin kautta pystytään katsoa, että okei, muutkin tykkää seksistä. Että se ei olekaan vaan tekee, että me ollaan erikoisia ihmisiä, kun harrastetaan seksiä paljon. Vaan että se olisi semmoinen asia, mikä saa ihmisille vietyä eteenpäin, saa sitten niin kuin virusti enemmän asioita vietyä koko yhteiskunnassa, kun on hyvä parisuhde, hyvää seksiä ja tämän tyyppistä. Niin, se on jotenkin se sellainen niin kuin, tosi tärkeä asia, jos miettii, niin kuin, että seksuaalienergia on elämän energiaa, niin mulla on ainakin se niin kuin ero mun koko elämässä, mitä mä niin kuin, tavallaan, kun sen sai sen energian niin kuin paljastettua tavallaan ja ymmärsi, että vitsi, miten paljon voimaa saa siitä, että kun saa niin kuin, toteuttaa itseänsä täysin seksuaalisesti, niin sen pystyy niin kuin, siirtämään ihan kaikkeen muuhun elämässä. Että ei olekaan semmoinen niinku hiljainen ja vaisuja, että no en mä tiedä ja semmoinen, että sitten vitsi kun sai niinku sen menee, niin sitten sen pystyy sen siirtämään tavallaan niinku työhön ja kaikkeen, että saa semmoisen niinku jäätävän innostuksen päälle siitä. Se on vahva asia. Ihan mieletön asia oikeasti. Ja sitten vielä se, että kyllä se tekee hyvä fiiliksen väkisin, kun on hyvä seksi, hyvä seksuaalienergia, mitä vaan, jos ajattelee, miten sanoo, niin niitä on vähän kuinka paljon parempi paikka maailmaa, jos olisi kaikille. Joo, ei se maailman rauhaa lähtä hakea, mutta oikeasti ei se... Ei hippit ollut väärässä. Kyllä. Ihan totta, että love and peace. Make love, not war. Niin. Kyllä näin, se on tosi hyvä pointti. Joo, tosi tärkeitä teemoja. Yksi, mihin mä haluan ehdottomasti tarttua, on se, että sä puhuit vähän siitä häpeästä. Ja yksi, mitä itse ainakin hoksasi, oli just se, että kun alkoi ensimmäisen kerran tajua, että okei, mä voin työskennellä jotenkin tämän kanssa. Ja alkoi esimerkiksi masturboimaan silleen, että tunnusteli, että mitä tää nostaa mussa. Ja just ensimmäinen kerta oli silleen, että tää on tosi väärin, nyt mä oon tosi likainen. Joo. Ja sitten rupesi vaan silleen, että kuka vittu toi on, joka puhuu tuolla. Joo. Se on tosi jännä. Mutta mulla ainakin itsellä se auttoi siihen, että niinku pikkuhiljaisella harjoittelulla se häpeä alkoi poistua siellä. Mutta miten te itse olette kokenut sen, että mikä on tavallaan sen niinku häpeän, miten me päästään siitä häpeästä yli ja me aletaan enemmänkin niinku ottaa sitä vastaan ja jopa iloitsemaan siitä? Mä luulen, että jotenkin mulla itsellä se meni just sen kautta, että mä niin kuin tiedostin, että mitkä on ne mun niin kuin rajat, mikä on se mun mukavuusalue tavallaan, että missä mä oon niin kuin aina pysynyt, että mikä mua niin kuin estää menemästä sen yli. Se on vähän ehkä eri ihmisille eri jutut, että toisilla se saattaa olla tosi niin kuin, tavallaan monen mittakaavalla pientä, mutta joillekin se voi olla taas sit jotain niin kuin sellaista, että on kokeillut tosi paljon, mutta sitten haluaa niin kuin vielä mennä tavallaan pidemmälle. Niin mulla ainakin itsellä mä rupesin miettimään niitä asioita, sitten pikkuhiljaa me puhuttiin niistä yhdessä, että mitä on niin kuin mahdollista toteuttaa ilman, että siitä tulee joku hirveä kriisi, että ne pitää aina keskustella kuitenkin yhdessä, että mikä on sopivaa sitten. Se oli ehkä semmoinen, että se mulla niinku auttoi, että me lähdettiin ihan kokeilemaan kaikkia mahdollisia asioita. Siis nehän voi olla mitä vaan. Että joillekin se on joku peppuseksi, joillekin se on joku sitomisjutut tai joku tämmöinen. Sitten joillain se voi olla joku, että otetaan joku kolmas ihminen mukaan. Joillain se voi olla just ihan sellaista, että esimerkiksi niinku lähtee itsensä kanssa ensin treenaamaan niitä asioita, mitkä on niinku semmoisia. Että se voi olla siis ihan mitä tahansa. Ylipäänsä se häpeen tunne, niin sehän voi tulla, kun saattaa tulla se niin masturboitteet itsellesi jotain hyvää, jotain vaan seksiin liittyvää, vaikka ajatus saattaa olla, että kun ajattelee seksiä, se tuo jo sen, niin kuin, että on väärin. Että se, että miten pääsee sitten siitä pitemmälle, voiko sitten kokeilla jotain peppuseksiä, mitä voidaan kokeilla, mutta se, että sitä pitää vaan reenata just teitä. Että se, että mikä sen nostaa, mikä siellä loppujen lopuksi on se asia, mikä se tulee. Aina vähän viedä sitä pidemmälle niistä omista rajoista sillä, että se tuntuu. Se on mukavuusalue, niin kuin sanoit, ja sitten mennään pikkusen pidemmälle siitä stepillä, kunhan se on sellainen asia sitten, että haluaa mennä sinne, että on se päämäärä ja miksi haluaa mennä sinne. Tämä on myös tietoisuus siitä, että tämä on hyvä juttu. Että ei ole sillä, että mä nyt niin väkisin jakkaan päätä seinään, että tämä ei ole kivaa, että ei ole kivaa, vaan että niin nauttii sitä ja huomaa, että se on hyvä juttu. Aivan. Ja tosi tärkeä, mitä säkin sanoit tuossa, että just siinä, että se myös keskustellaan niistä. Joo, että tavallaan, mitä helposti ainakin itse on omassa nuoruudessa ja entisessä elämässä tehnyt, on just se, että asioita oletetaan ja ei hirveästi puhuta. Ja varsinkin tämmöinen asia, joka on jossain vaiheessa kuitenkin meille semmoinen mysteeri, että me joudutaan sitä vähän tutkimaan, niin jotenkin tuntuu, että se puhuminen ja keskustelu ja se jakaminen on myös tosi haasteellista lähteä liikenteeseen. Toi on myös tosi inspiroivaa kuulla, että se on se, mikä eheyttää jollain tasolla sitä. Kyllä, se kannattaa vielä se, milloin sitä puhutaan, niin miettiä, että se ei välttämättä ole paras keino puhua, kun ruvetaan harrastamaan sitä. Silloin se välttämättä latista tunnelmaa, mutta se vie sitä tiettyyn suuntaan. Että se ei ole välttämättä hyvä asia tuoda mitään kehityskeskustelua. Nyt kuullaan tässä mitäs tuolla tehdään seuraavaksi. Se, että ottaisiin ihan kalenteriin vaan, että tuossa torstai-iltana vaikka, että kello 8 tullaan töistä ja on niin kuin tietty tunti pari aikaa sen, että puhutaan
tästä asiasta. Kaikki pystyy valmistautumaan siihen etukäteen ja voi kirjoittaa ylös vähän, että nämä on asioita, mitä mä haluan niin viedä eteenpäin. Mikä tahansa tämmöinen niin asia, mitä halutaan keskustella, missä päästään tästä asiassa eteenpäin, niin muutenhan se junaa paikalla. Aina tulee samat asiat, mikä ei päästä niin eteenpäin välttämättä. Aina kehityskeskustelussa parisuhteessa. Jos yksi harrastaa, niin ei sekään huono asia, että oikeasti niin sitten miettii, meditoi vaikka sitten yksin kerran viikossa ja miettii, mitkä on päässyt. Miettii asioita, voi jopa pistää ylös vähän, että okei, mä oon edistynyt tässä. Aivan. Joku tykkää tehdä, joku taas tekee ihan fiiliksen mukaan. Ei sekään väärin. Aivan. Mitä te sanoisitte siihen? Jotenkin itse fiilistelee tosi paljon sitä, että mikä on ihmisen luontainen tapa ilmentää omaa itseään ja olla ihminen yleensäkin. Ja sitä kautta on tosi selkeäksi itselle tullut, että jos me asuttaisiin luonnossa, me oltaisiin pääasiallisesti tosi elinvoimaisia, me oltaisiin tosi hyvässä kunnossa, me oltaisiin skarppeja, me pystyttäisiin tosi moneen juttuun. Nyt me eletään vähän semmoisessa passiivisessa elämässä monesti. Ja tätä kautta itse myös lähti aikoinaan miettimään sitä, että okei, että hyvin todennäköistä olisi, että mun seksuaalisuus olisi myös aika vapaata ja sitä kautta sitä pystyisi ilmentämään. Niin mikä teidän mielestä on mitään semmoista näkymää, että mikä on normaalia? Mikä on semmoinen niin kuin uusi normi seksuaalisuudessa? No jotenkin niin semmoisia, mitä nykyään yhteiskunta asettaa hirveän paljon sellaista, niin kuin, just, että mikä on ok ja mikä ei. Ja sit monesti se niin kuin, se alastomuuskin niin tulee vähän sillä ja seksuaalisuus ja kaikki, ne tulee vähän sillä niin väärällä tapaa jotenkin, mitä niin yhteiskunta syöttää jo niin lapsesta asti. Että se on se sellaista niin yliseksuaalisoitua ja sillä, että kaikki on vähän sellaista pornahtavaa semmoista, että se ei ole missään nimessä just sitä semmoista niin luonnollista, mitä sen pitäisi olla. Jotenkin ehkä se, että alastomuuskin heti jotenkin, kun meitä kasvatettu pienestä pitäen aika monet sellaiseen, että se ei ole ok, että se, vaikka Suomessa nyt käydään just saunassa ja näin, mutta silti se on semmoista, mikä ei ole seksuaalista. Että sitten taas se, että mielletään seksuaalisena olentona, niin se on jotenkin semmoinen vähän ehkä hankala. Mikä se normi on sitten, mikä se on kellekin, että se on ihmiset on eri vaiheessa, että ei voi oikeastaan sanoa, että tämä on määrä, tehkää näin, vaan mikä on se oma fiilis ja sitten se saattaa muuttua ja sitten voi mennä vähän lukkoon, vaikka jos luulee, että ei ole seksuaalinen, mutta se, että miettii sitä ja koittaa tehdä asioita, jos tuntuu, että se on se oma juttu ja lähtee aukaiseen sitä kautta, mikä se normi sieltä tulee sitten, niin se voi muuttua ja se muuttuu tilanteen mukaan tietenkin sitten myös. Mulla oli jotenkin itsellä ihan hirveä tarve siihen, se huomasi joskus, kun me mentiin johonkin. Mä muistan, mikä se oli, joku semmoinen retriitti, missä oli siis paljon sellaista just seksuaalisuus, tämmöistä, ja sitten oli paljon alastomuutta siellä, vaikka oli porukkaakin, niin se, jotenkin siis mä huomasin, että kuinka vapauttavaa se oli mulle, että pystyi olemaan siellä ihmisten kanssa. Ja just se oli tosi luonnollista olla ilman vaatteita siinä, ja siinä ei ollut mitään siis tämmöistä yliseksuaalisoitua, vaan että siinä vaan katsottiin ihmiset, kuinka kaunis ihmiset vartalla esimerkiksi on. Niin se oli jotenkin tosi semmoinen mulle. Se jotenkin se oli tosi sellainen iso kokemus mulle tavallaan, että se muutti semmoisen jonkun ajatusmallin tavallaan siihen, että myös pystyi oman kehonsa hyväksymään paljon paremmin sen jälkeen, kun se oli tosi semmoinen ihana hyväksyvä ja hyvä se ilmapiiri siellä, niin se oli semmoinen tosi iso kokemus. Mä luulen, että tosi monilla on aika iso kaipuu semmoiseen. Joo, se on aika hyvä pointti, että se oikeastaan se seksuaalisuus mutta se, että mikä on se on hirveän iso numero, että se on normaali. Että se ei ole semmoinen, mikä pitää ladata ja jäätävät odotukset ja paineet ja kaikki. Se on oikeasti normaali. Alastomuus on normaali ja seksi on normaali. Sitä on ollut aina ja sitä on vaan tehty, minkä takia sitä onkaan tehty. Se on tehty semmoinen joku iso tabu ja iso juttu ja mihinkä sitten laitetaan hirveästi paineita ja sitten se vielä se ulkoinen keskeisyys tulee, että okei, porno tulee joka tuutista liinatopysäkillä, missä kaikissa siellä on seksuaalisuuteen viittaavia mainoksia, missä on vähäpukeisia ihmisiä, mitä vaan ei sitä mitään väärää, mutta sitten taas ne ei välttämättä kovin luonnollisia. Se on taas luodaan semmoinen tietty illuusio näkemys siitä, että porno on aika likasta itse asiassa. Ei se ole semmoinen steriili juttu, vaan siinä on eritteitä ja siinä on kaikkea riippumatta, mutta se on myös ihan normaali. Ja on aika liikaa paineita ja semmoisia, että se pitää olla just siitä pornoleffasta, mikä ei välttämättä ole paras opetusmateriaali, mutta kuitenkin se on hienoa, se on normaali asia. Pääsee siihen mielikuvaan ja sisäistää sen, niin sitten se lähtee sujuvuutavasti. Se on ihan normaali, se on vähän niin kuin syöminen juominen. Aivan. Jotenkin itse näkee myös tosi tärkeänä pointtina sen, että nyt jos miettii vaikka näitä ulkonäköasioita ja just sitä, mitä se yhteiskunta asettaa normiksi ja yrittää tuoda, sä puhuit Photoshopista ja näin poispäin,
että mitä paineita se taas luo siihen, että ihmiset vertaa tosi helposti. Me peilisolujen kautta kuitenkin koko ajan niin reagoidaan tähän maailmaan. Sitten me nähdään joku malli ja sitten me katsotaan omaa vartaloa ja se ei ole yhtään semmoinen, mitä se on siellä mainoksessa. Helposti varmasti tulee myös se, että niin tämä mun keho ei olekaan ok. Että sitten vasta kun se on tommonen, niin se on ok. Joo. Ja jotenkin tuntuu, että se heti välittömästi blokkaa myös sitä, että miten me pystytään nauttimaan, koska jos emme itse pystytään nauttimaan siitä kehosta, niin miten helkkarissa me pystytään sitten seksuaalisessa kontaktissa jotenkin. Palataan vielä siihen, että kun harjoittelit itse masturboimalla, niin se on itse asiassa sitten vasta kun sinut itse kanssa pystyy viemään seksuaalienergiaa siihen parisuhteeseen. Sitten jos on blogissa, mistä sitten onkaan seksuaalisuuden kanssa tai ulkonaan kanssa mikä vaan, niin se on tosi vaikea päästä sitten vielä parisuhteessa eteenpäin seksin suhteen. Se olisi se hyvä just, mistä pitäisi aloittaa se kaikki, just tutustumalla omaan seksuaalisuuteen ja kaikkea, mistä itse tykkää. Ylipäänsä niin, mistä tykkää tehdä sitä välttämättä, jos ei ole niin asiaa hirveästi tutkinut ja vienyt eteenpäin, sitten voi tietää, mistä tykkää. Kun meneekin parisuhteeseen tai mihin vaan yhden illan juttuun ja itsekään tiedä, mistä tykkää, niin se on ihan tiedätkö, että mitäs tää toinen sitten tietää, varsinkin kun se jutella siitä, että sitten se on jo vähän niin hankala homma. Mä oon huomannut, että naisille varsinkin jotenkin tuntuu, että se on ihan kauhea asia tavallaan, että monilla on just se, että jossain niinku peiton alla pimeässä, että ei voi, niinku, että kukaan ei näe miltä mä näytän ja semmoista, että se on niinku aika hankala lähteä nauttimaan seksistä sellaisessa tilanteessa, missä sä koko ajan mietit, niinku, että missä kulmassa sä näytät niinku parhaimmalta ja sillä, että eihän sä pysty siinä rentoutumaan silloin. Että se tavallaan niinku, pitäisi ehkä vielä sitten niinku lähteä just se, että tutustuu omaan seksuaalisuuteen ja sitten alkaa niinku hyväksyä sitä omaa kehoonsa sellaisena kuin se on, niin se oli niinku aika hyvä lähtökohta siihen, että pystyy nauttimaan ylipäänsä seksistä sitten. Aivan. Ei mieti semmoisia niinku ihan turhia asioita koko ajan. Niin. Mutta toi on, mihin itsekin on törmännyt sekä asiakkaat että myös oman elämän kautta, että varsinkin naisella se tuntuu olevan, niin miten sä itse naisena myös, nyt tuossa tuli jo, että just sen oman kehon hyväksyminen, miten se konkreettisesti tarkoittaa, miten sä hyväksyt oman kehosi naisena? Sehän on ollut pitkä prosessi. Nyt mä voin sanoa, että nyt mä oon ihan niinku täysin sinut oman kehoni kanssa. Se ei ole aina tosiaankaan ollut niin, mutta siinä on niinku miehelläkin aika iso osa, että jos se on niinku miehenkin puolelta sellaista, että se ruokkii niinku sitä negatiivista sävyä, niin totta kai se on tosi paljon haastavampaa. Että mulla oli tietysti sillä onni, että Risto on ollut tosi semmoinen, niinku, että sitä ei niinku ikinä niinku häirinnyt oikeastaan mikään. Et ihan sama vaikka olisi sääret sheivaamatta, niin ei niinku sille ole mitään merkitystä. Et mä mietin semmoisia pareja, jos on että sieltä on tullut tavallaan niinku se 100% hyväksyntä, ihan sama miltä mä oon näyttänyt. Ja sitten että mä oon tehnyt sellaisia harjoituksia ihan itteni kanssa, että mä oon niinku aamulla mennyt peilin eteen ja sanonut jokaiselle mun kehon osalle, että mä rakastan mun polvia, mä rakastan mun reisiä. Kaikkia niinku, varsinkin niitä, mitkä on ollut semmoisia itsellä sellaisia tosi niinku pahoja kohtia, että kaikilla naisilla on joku semmoinen niinku inhokkikohta ehkä kehossa, niin just varsinkin niihin keskittyä. Sitten on tehnyt, se on ollut monen vuoden työ, kun mullakin on ollut paljon niinku kaikkea syömishäiriötaustaa ja tämmöisiä, että nyt niinku voi sanoa, että on ihan täysin niinku kaikista niistä. Ja se vaikuttaa todellakin siihen seksuaalisuuteen ja ihan siihen seksiin. Ei niinku kun on sinut itsensä kanssa, niin kyllä se kyllä toinen aistii. Niin, molemmat niinku aistii sen kyllä tosi. Ei se miehellekään huonoa tehdä tämmöinen harjoitus varmasti, mutta yleensä miehet näkee itsensä peilistä eri lailla kuin naiset. Naiset on ehkä vähän kriittisempiä, voisin kuvitella. Mutta tuossa oli mahtava pointti, jotenkin tuli myös kylmät väreet siitä, että myös se kumppani voi auttaa siinä. Että just se, että ruokkiiko sitä vai justiinsa lyttääkö maahan. Että tosi tärkeää varmasti myös, että millä sanoilla niin toista ja niin hyvä tulla siitäkin tietoiseksi, että mitä energiaa toisen pistää, niin mahtavaa toisen myös esille. On se sillä kun ollaan niin paljon kuitenkin parisuhteessa, ollaan tosi paljon yhdessä, että sillä on kyllä iso merkitys. Vaikka kaikki lähteekin itsestä ja loppujen lopuksi se on niin kuin oma työ, mikä pitää tehdä, mutta toinen pystyy paljon kyllä auttamaan. Niin. Ja onhan se, että kyllä ihminen haluaa väkisinkin miellyttää muita, varsinkin kumppania. Se on aika kylmä saula, jos miettii, että mä en tiedä, että ei tässä mitään, mitä sä mulle sanot. Kyllä se toinen pystyy myös lyttämään aika nopeasti alas. Jos tulee niin väärä sana väärän aikaan, mutta sitten vielä jos haluaa niin oikeasti ruokkia sitä negatiivisuutta, niin kyllähän se aina onnistuu. Ja se on jotenkin tosi harmillista myös, koska sitä näkee aika paljon, että kuittaillaan silleen tosi harmittomasti, mutta sitten taas, että miten se nakertaa sitä. Ei pelkästään seksuaalisuus, mutta myös parisuhteessa. Kyllä. Ne on tosi isoja juttuja loppujen lopuksi, koska niistä niin sitten alkaa koostua se päivä. Jos sitten jää semmoinen niin tapa, että sellaista niin vittumaista kuittailua tulee niinku pitkin päivää, niin kyllä se niinku alkaa väkisinkin vaikuttaa. Joo, se ei toimi. Ei. Ei hyvä. Historia on meidän puolella, se ei toimi. Se ei toimi. Ja on
evidence-based-tyyppiä vähän vielä edelleen, että täytyy lukea. Tutkimus ei oikeasti toimi. Sitä on lyöty tai useamman 10 000 ihmisen osalta kautta, miten parisuhde tai millainen parisuhde säilyy pitkään, niin nimenomaan semmoinen, missä on se kiitollisuus toista kohtaa ja arvostus. Arvostus on kysytty, että oikeasti miten sä puhut toiselle, miten sä sanot tälle, että joku terapeutti sanoo, että se pystyy ennustamaan, kun näkee pariskunnan tulee vastaanotolle, niin miten ne puhuu toisille. Näkee heti, että onko ne tässä vuoden päästä vai ei. Tai suurin piirtein näin se menee, että jos ei muuta käytökset näitä. Ja kuka haluaa ihmisen, joka koko ajan kuittaa, että se kaveri on tässäkaan. No okei, miesten kesken se voi toimia todellakin. Se on taas semmoista erilaista. Todellakin. Sekin tuli taas siinä, että mistä kohtaa se tulee. Kun se tulee rakkaudesta, se vaan peitetään siihen. Kuittaa vaan. Se on just se maskuliininen ehkä enemmän se lähestymistä. Joo, mutta nämä on semmoisia, se kertaviikkoon kehityskeskustelu, niin ehdottomasti, jos on sellainen olo, toinen ei välttämättä huomaa sitä, että on tottunut niin sanoa vähän niin kuin, ei nyt tylysti, mutta sillä on puolivitsillä jotain pientä vaikka, että pulleesta maasta tai jostain muista säärikarvoista, niin se ei välttämättä se ole niin sille sanojalle edes mikään iso juttu. Se on vaan jäänyt päälle tai kokee, ettei se ole mitään haittaa, mutta toinen voi sanoa sen. Että sekin on se kommunikointihomma vähän, ja sitten miten sen sanoo. Sekin voi sanoa hyvässä tai huonolla, että se on tappelun saimeksi varmasti, jos sen sanoo ja provosoivasti. Ja niin, voit kommentoida tätä, miten itse miehenä näet sen, mutta itse jotenkin fiilistelee sitä, että jos sanoo jotain, missä on, en sano kritiikkiä, mutta semmoista, että se on suoraa puhetta, että se on rehellistä. Että jos sen sanoo semmoisesta paikasta, että sä oot läsnä siinä ja sä luot sen kontaktin, niin se on ihan eri kuin, että jos sen heittää, kuittaa ja itse pakenee tavallaan emotionaalisesti. Kyllä, että sitten jos on oikeasti joku asia, mikä haluaa sanoa, vaikka se olisi negatiivista, niin sillähän se on hyvä juttu. Paremmin se on sanoa, kuin jättää sanomatta ja potee sitten niin kuin sitä. Tai sanotaan, että se niin ainakaan lähennä, jos se sanoo sieltä, mikä vaivaa. Se on jotenkin aina vekki, minkä takana pystyy seisoo ja sillä, että se sanoo sen niinku rakastavasti. Ne on semmoisia, mitkä niinku heti tavallaan toinenkin vaistoo sen, että nyt niinku, siitä on helpompi lähteä niinku eteenpäin ja keskustelemaan, että se ei ole just varmaan. Se läsnäolo. Sillä, että kuittaa se ja mä lähden sitä. Yksi mitä tuossa, mitä vähän tuossa Kupposellakin käytiin sivuttiin, niin tekin jos miettii teitä, niin teillä on lapsia ja teillä on työtä ja teillä on kaikenlaista häslinkiä elämässä, hyvänlaista häslinkiä varmastikin, mutta se, että sitä aikaa välttämättä ei ihan suunnattomasti ole vaikka sille seksuaalisuudelle. Mutta sä toit tosi tärkeän pointin siinä, että se on kuitenkin monesti tekosyy, että ei ole aikaa. Tämä avataan vähän siitä. Se on se priorisointikysymys, minkä nostaa, että sekin on hyvä tietää tai parisuhteessa, että pitää keskustella, pitää niinku oikeasti kommunikoida, että onko se molemmille se prioriteettijärjestys suurin piirtein sama. Että okei, jos mä nyt vaikka haluan seksiä ihan paljon, niin se, että jos toinen osapuoli sitä haluakaan, niin miten se homma niinku toimii sitten. Tai sitten joku muu prioriteetti on se ykkös, vaikka lapset. Se on totta kai pitää olla se ykkösen parisuhde, mutta sitten mitenkä sen arvottaa. Ja sitten kun se järjestyksen saa edes selville, niin sitten lähtee miettimään, että mitä siellä on aikaa oikeasti. Ja se on niin kuin sanoin, se on impulssi sitten, että siihen ei olisi aikaa. Se, että onko se Netflixi vai sitten niin kahden kesken aikaseksi ja jotain muuta, niin se joutuu sitten tekemään päätöksiä sen tilanteessa. Saattaa väsyttää, saattaa olla stressaantunut olo, mutta seksi auttaa siihen. Se oikeasti auttaa sitten, kun saa niin kun sitä kautta hormonaalisen boostin ja hyvän fiiliksen ja parisuhteen lähemmäs toisiaan, niin kummasti jaksaa seuraavan päivän paremmin silloin on seksi. Se vaan menee sillä lailla. Sitten jos koko ajan etääntyy ja mennään niin kuin poispäin, niin ei se ainakaan auta sitä. Niin. Kyllä se jos laskee sen aina, että jos on älypuhelin aikaa päivässä muutama tunti, jos laskee paljon sitä oikeasti käyttää ilon, vie putkeen varmaan tunti helposti menisi siinä, kun lähtee sellainen jotain uutisvirtaa vastaan mieleen ja sun muuta, miten välttämättä tarvitsisi tehdä silloin. Se, että jos antaisikin sen ajan puhtaasti toiselle, niin miten se muuttuu se parisuhde siinä. Voi olla, että se muuttaa paljonkin. Ja yleensä hyvään suuntaan. Jos se muuttaa huonoon suuntaan, sekin on hyvä juttu, kun tiedetään, että se ei välttämättä olekaan. Se menee kuitenkin eteenpäin, se menee johonkin suuntaan varmasti. Että muuten se menee vähän tasaisesti sillä lailla, että ruuhkavuodet ja paskaa fiilis, katsotaan sitten, kun lapset on aikuisia, mitä tehdään. Ei hyvä. Aivan. Saa sen niin hyvä fiiliksen koko tilanteeseen ja suhteeseen. Joo, oli se jotenkin, meilläkin se oli varmaan semmoinen niin kuin ehkä isoin juttu, mistä meillä on ollut vääntöä silloin aluksi. Että tavallaan se, että saadaan niin kuin ne halut kohtaa. Että monesti niin kuin suhteessa on toinen, joka haluaa enemmän. Että just että mä oon ollut meillä se älypuhelimen räpläjä illalla, niin sitten tavallaan on ollut hyvä itsekin huomata se, että vitsi, että oikeasti, että miksi mä niin kuin oon tässä puhelimella, niin kuin pysäyttää se semmoinen niin kuin vaan
juttu, mitä niinku aina tekee ja miettii, että miksi mä niinku teen tällä. Se on aika monessakin asiassa tosi hyvä, mutta sillä että oikeasti niinku, että meillä on ollut pitkiä keskusteluita tuosta asiasta. Että se on, että mitä siitä saa. Niin, että mitä se tuo sille suhteelle, että oikeasti, että jos toinen on aina jossain ihan kadonnut johonkin puhelinmaailmaan ja näin, että sitten mieluummin, että jos sen ajan käyttää siihen, että syventää sitä suhdetta ja käyttää sen siihen, että vaikka treenaa sitä, että niinku saadaan se seksi toimii, niin siis onhan se niinku ihan selvää, että se mihin sä energian keskität, niin se niinku oikeasti lähtee ja kasvaa ja kehittyy. Niin kyllä se niinku sit oli tavallaan, että okei, mieluummin se suhde ja se seksi kuin se, että mä jossain Facebookissa niinku iltaisin, että se on ihan selvä. Se harvoin vie niinku asioita eteenpäin oikeastaan mihinkään suuntaan, että se on viihdettähän, se on helppoa saada tietynlaista dopamiinipuustia aivoihin silläkin, mutta se ei ole se, mikä sitten vie ainakaan mun käsittääkseni hirveästi eteenpäin. Että on se hauska stalkata muiden tekemisiä, mutta se mikä auttaa sitten itseä tai parisuutta eteenpäin. Ja se tosiaan, niin kuin sanoin, niin se treenaaminen, että niin onko se sitten seksiä, onko se sitten fyysistä treenaamista, mitä vaan, mutta jos jotain asiaa tekee tietoisesti ja vie eteenpäin, niin kyllä se ne kehittyy. Orgasmi on yksi hyvä esimerkki. Jos kukaan sitten haluaa tulla, kukaan ei, mutta orgasmi on monenlaisia, mutta se, että miten pystyy sitten pääsemään niissä eteenpäin, niin kyllä se vaatii reeniä. Sitten, että se on kivempi treenata kaksi. Ja se oli varmaan semmoinen, se oli vielä niinku semmoinen, mikä myös vaikutti tähän, että mä oon reagoiva haluaja ja sä oot spontaani haluaja. Eli Ristolla tavallaan se ei tarvitse mitään ärsykkeitä siihen, että se haluaa. Sillä vaan niin tulee ajatus, että nyt haluttaa. Ja sitten mulla taas on se, että mä vaadin niin siihen menee pitempi aika, että mä niin saan sen fiiliksen päälle. Että jos me jäätäisiin odottelemaan aina sitä, että koska mua haluttaa, niin meillä ei varmaan olisi kauhean paljon seksiä. Mutta sitten tavallaan se, että tajus, että okei, mua ei tarvi haluttaa välttämättä silloin, kun meillä on seksiä, vaan se tulee sitten. Kun tajus sen, että musta ei ole mitään vikaa, että mua ei niin haluta, kun mä kävelen tuolla kadulla välttämättä. Joskus kyllä, mutta ei aina. Mutta siis sillä, että se oli tosi semmoinen avaava juttu. Ja sitten tavallaan, että mä niin vaan päätin, että nyt mä suostun seksiin, vaikka mua ei tällä hetkellä haluta. Mä tiedän, että se kyllä tulee sieltä, koska mä niinku rakastan tätä ihmistä ja mä haluan, että me saadaan sitä asiaa vietyä eteenpäin. Niin se on myös aika iso semmoinen niinku periaatepäätös tavallaan, että mikä niinku on hyvä myös. pointti on tosi tärkeä. Se, että tiedostaisi tosiaan sen kumpaa, onko spontaani vai reagoiva halu, ja se totta kai molempia on vähän joka ihmisessä, mutta se mikä siellä on niinku se ja millä hetkellä se on taas korkealla spontaani haluja, niin se, että reagoiva ymmärtää sen, että periaatteessa tulee vastaan sen verran, että voidaan lähteä harrastamaan jotain seksiin liittyvää, että saadaan se, niin kuin se halu tulee myös sen, kun lähtee tekemään jotain, ei välttämättä yhdyntää, mutta jotain siihen liittyvää, niin sitten se tuleekin sieltä se reagoiva halu ja halu, mutta sitten ei tule. Joutuu enää kuukauden ja sitten katsellaan, että koska meillä on seksiä. Ei sekään ei hyvä. Mutta se, että sitten vielä pointti siinä, että jos reagoiva haluaa ja sitten sytykään siinä, niin sitten pitää toisen osapuolen ymmärtää, että näistä seksiä sitten olekaan. Se voi myös muuttua siinä tilanteessa, eikä sä väkisin tehdään mitään, ainakaan yhdentää, kun se ei taas sitten lähinnä. Eikä mitään muuta hyvää, että sillain me ei tässä niin neuvotaan ihmisiä harrastaa seksiä, jos toinen halua. Aivan se, että se halu tulee kyllä sieltä, jos se on tullakseen, mutta sitten jos ei tule, niin sitten se ei tule ja sitten niin kuin se tilanne muuttuu ja eri suuntaan. Sekin taas kun tekee sen niin kuin rakkaudesta, että lähtee siihen sillä fiiliksellä, niin se on aina se, niin kuin, ja sen vaistoo kyllä toisestakin, että se ei ole mikään pakottava semmoinen, että mä haluan. Meillä on seksiä. Tästä ei keskustella. Monesta muusta voimme keskustella, mutta tästä ei keskustella. Mutta mä haluan jotenkin vielä ottaa tuon, että ymmärrän mä oikein sen, koska toi on tosi klassinen mun mielestä tilanne, että miehellä haluttaa, naisella ei haluta. Tavallaan mitä säkin toit esille, että se on ihan ok, ettei koko ajan ole sitä halua. Mutta täytyy tietyllä tavalla tehdä siinäkin se valinta, että antaa sille mahdollisuuden, että sitten luoda sen yhteinen tila, että ei justiinsa hävitä vaikka sinne puhelimeen tai ei olla pelkästään siinä, että no mulle ei haluta, ei haluta koskaan, vaan enemmänkin sille, että okei, katsotaan mihin tämä tilanne lähtee. Mä annan tälle mahdollisuuden, että saat mahdollisuuden. Niin, kyllä, joo, juuri näin. Ja varsinkin niin kuin pitkässä suhteessa, niin siinähän vähän hiipuu se tavallaan. Aluksihan se saattaa olla sitä, että on niin kuin seksiä joka ilta, mutta se väistämättä joka parilla niin kuin jossain kohti tulee se hetki, että se ei enää olekaan, niin siinä kohti täytyy tehdä se niin kuin valinta, että mihin suuntaan nyt lähdetään tavallaan, että antaako se luisua sinne, että okei, molemmat on vierekkäin puhelimella ja näin vai niin kuin, tehdäänkö sille asialle jotain. Joo, se treenivertaus on hyvä. Jos on joku päämäärä, itse on taas tykännyt korjaanut paljon aikoinaan, niin se, että on joku päämäärä, mä haluan päästä tonne. Okei, yleensä fokus tulee sieltä maskuliinin osapuolelta. Tämä on se, mikä mennään. Mutta se, että niin kuin, miten siihen pääsee, jossain kohtaa tulee juuri se, että nyt pitäisi mennä salille, vaikka ei nyt tällä hetkellä huvita, mutta kun sinne menee, yleensä se on tosi kiva treeni, kun tekee, että sitten onkin kivaa tälleen. Ja seksi yleensä, kun se sujuu, niin se on kivaa. Kun sitä harjoittelee paljon, se on vielä kivempaa ja se oikeasti se tuntuu, sillä pääsee aina eri sfääreihin ja se myös vähentää parisuutta muuten.
Kyllä, edelleen pääsee taas siihen elämän energiaan siihen, Kyllä, että se oikeasti niin kuin myös vaikuttaa muuhun, että se ei ole pelkästään, niin kuin, että se ei rajoitu sinne makkariin ja siihen parisuhteeseen, vaan se oikeasti lähtee niin kuin siitä oikeasti paljon pidemmälle. Kyllä, mutta se heijastaa ihan niin perheeseen ylipäänsä, että lapsia ja kaikkea. Kyllä ne aistii sen, että jos ei niin meillä mene hyvin, kyllä ne reagoi hyvin nopeasti sitten. Aivan. Ja seksi on vähän parisuhteen liimaa, niin kuin sanottu, että eihän sitä kauan varmaan itse luit sen tutkimuksen, mutta se mitä tehtiin, niin tämä suomalainen tutkimus, niin mietittiin suomalaisten seksielämää, niin sehän on niin mennyt vähän väärään suuntaan, että ei haluta enää niin paljon aikaa. Ja niin hektistä elämänmenoa, että ei vaan niin enää ole parisuhteessa aikaa ja niin paljon haluaa Japanin mennä, niin vielä vain ei jaksa niin kokeilla seksiä, kun kannat tehokkaampaa. Tehokkuusajattelu ennen kaikkea. Ei ole aikaa mukaan, koska seksissä ei välttämättä aina saa mitä haluaa. Jos on vähän sellainen elävä elämä, että se on 2 henkilöä tai enemmänkin. Mutta se, että kuitenkin se on niin monta asiaa, mitkä voi mennä eri suuntaan, mitä itse haluaa. Aivan. Mutta kun se on tarkoitus, miksi se menee johonkin, sitten taas kehittyy asioissa. Aivan. Se on ihan totta. Miten sitten toi jotenkin, mennään vielä tuohon, koska mun mielestä toi on tosi tärkeä teema. Sitten kun ihmiset on ollut pitempään yhdessä ja tulee ehkä just se joka iltaisesta, joka viikkoisen, joka kuukautisesta kerran vuodessa meininkiin, niin mitä siinä vaiheessa, kun on ollut se, että on ollut se seksuaalinen yhteys ja molemmat on ehkä jollain tasolla nauttinut siitä, mutta sitten kun se on erkaantunut ja ollaan siinä pisteessä, että nyt ei oikein niin kuin, ei löydetä toista tai ei ole seksuaalista yhteyttä tai sitten, että se on kerran kuukaudessa meininki, niin ehkä nyt tässä mitä on tullutkin jo, niin se, että se vaatii molempien halukkuutta, se vaatii sitä harjoittelua, mutta mitä käytännössä se tarkoittaa mieheltä ja naiselta, että miten päästään taas siihen, että jos ei nyt joka ilta, niin kuitenkin, että siinä on enemmän sitä yhteyttä ja enemmän sitä myös fyysistä läsnäoloa toisen kanssa. No ensinnäkin varmaan pitää just puhua ensin siitä, että onko se niin kuin molempien halu lähteä viemään sitä. Jos se ei ole, niin sitten on niin kuin erilaiset keinot lähteä eteenpäin, mutta siinä tapauksessa, että molemmat haluaa tehdä sille asialle jotain, niin voisi lähteä ehkä tekemään semmoisia harjoituksia, että ensin saada sitä yhteyttä luotua, niin kuin, että se ei ole sitä, että niin kuin lähdetään heti siihen niin kuin fyysiseen aktiin ja sillä, että koitetaan niin kuin siinä vaan nyt saada fiilistä päälle ja näin, vaan että voidaan niin kuin esimerkiksi istua sängyllä vastakkain ja katsoa silmiin, ensin vaikka tämä on nyt tällainen tosi niin kuin oikein esimerkki just, että joo, tuijotellaan toisiamme silmiin, mutta se oikeasti vaikuttaa tosi paljon. Jos varten aikaa siihen katsoo oikeasti toisen silmin varten, niin siinä vaan tapahtuu kummia juttuja. Joo, se on ihan siinä oikeasti. Siinä pääsee lähemmäs, alusta ei. Sitten tosiaan joutuu niin kuin menee lähemmäs. Sitten huomaa, että onko kiva vai ei. Se ei välttämättä ole kivaa, mutta kannattaa kokeilla sitä. Siinä taas saa takaisin yhteyttä. Ja sitten se tosiaan, kun sanoit, se puhuminen siitä alussa, että onko se molemmille se prioriteetti, että lähdetään rakentamaan suhteen. Mutta sitten voi olla niinkin simppeli juttu, että ei, on toinen osapuoli ollut vähän pikkusen tyytymätön seksielämään, että on vähän niin kuin tehnyt sen rakkaudesta, että okei, tehdään nyt sun takia. Tuossa vasta tulee mittata, että nyt ei tehdä sun takia, mä en enää niin jaksa tehdä sun takia asioita. Pitäisi niin keskustella. Yleensä siellä on joku asia, mikä siinä pikkusen mättää. Ja niin sitten ruvetaan miettimään, että miten voitaisiin parantaa sitä, että on joku asia, mitä lähdetään viemään eteenpäin tietyllä tasolla, harjoitella jotain uusia juttuja tai tehdä jotain sitä, mitä se toinen ehkä haluaa. Jos on semmoinen 3 minuutin suoritus, niin se ei välttämättä toinen voi tyydy siihen tai niin ole tyytyväinen, niin jos voisi olla. Jos lähdetään vähän miettimään, mitä voitaisiin tehdä toisin. Kyllä, jos on hyvää seksiä, niin kyllä sitä haluaa lisää. Siis se on ihan fakta oikeasti. Jos se on huonoa, niin sit sitä vähän alkaa just ehkä välttelemään silloin. Ja siis kun sitä pystyy parantamaan, siinä pystyy oppimaan tosi paljon, jos vaan haluaa. Jos niin haluaa just se, että lähtee sitten vaikka siinä kohtaa viemään sitä sen mukavuusalueen ulkopuolelle, että jos siinä haluaa sitten niin kokeilla jotain vaikka uutta juttua, mikä on sitten molemmille semmoinen juttu, että pystytään niin kuin joko yhdessä tekemään tai sitten molemmat tahoillaan ja sitten niin kuin tuodaan se siihen yhteiseen tekemiseen, niin ne on semmoisia kanssa, mitä voi. Joo, se on tosiaan niin kuin yleensä se on se femininen tai niin ehkä nainen yleensä, mikä ei välttämättä pysty sanoa mitä haluaa. Ja yleensä mieskään suomalainen mies ei välttämättä puhu mitä haluaa, mutta yleensä kuitenkin ottaa sen mitä tarvitsee sillä hetkellä, jos nyt puhutaan seksistä. Mutta se, että olisi vaikka vuoropäivin, niin kuin on joskus neuvottu ja mekin on kokeillut, että on niin kuin kiinnostaa tai tämmöinen periaatteessa toisen päivää tai ilta tai tunti tai mitä vaan sitä haluaa sen ajatella. Että tällainen tehdään niin kuin sä haluat ja toinen oikeasti niin kuin rakkaudesta sitten niin kuin suostuu, jos ei ihan tietenkään vastoin tahtoonsa, mutta semmoisia asioita, mitä niin kuin suostuu edes kokeilemaan, että lähteekö vaikka mennään vähän epämuusalueelle, että jollekin voi olla joku vaikka suuseksi semmoinen juttu, että nyt se ei ole semmoinen juttu, että nainen jos on suuseksia ollenkaan, että ei, niin kuin, se ei ole, että ei pysty, mutta sitä miksi ei pysty, mikä siinä on se juttu.
Ja sitten, että niin lähdetään viemään vaikka syntyy esimerkki vaikka sitä eteenpäin. Sitten voi olla, että se on, niin nainen onkin sen jälkeen ihan, että vau, tää on tosi hienoa, kiitos, tai jotain tyyppistä, mitä vaan, ihan esimerkkinä. Voi olla hoseen perittyä tai ihan vaan kosketusta, jotain ihan, jos nainen kaipaa vaan ihan, tiedätkö, hellää kosketusta ilman seksuaalista pakotetta, niin sit otetaan 1 päivä semmoista, tai 1 ilta tai 1 tunti, mitä vaan. Katsotaan sitten sillä tavalla, taas tehdään joskus, mitä se toinen osapuoli haluaa pyytää, että toinen tulee taas siihen. Sitten pystytään niin kuin, opetellaan pyytämään asioita, opetellaan vastaanottaa asioita. Se on semmoinen, niin kuin, sillä pääsee jo pitkälle. Aivan. Monilla se on just siitäkin, että ei olla edes keskusteltu asiasta. Että toinen ei ole koskaan edes kertonut, mitä oikeasti haluaa, vaan just olettaa. Se on niin se semmoinen aika iso kompastuskivi ollut mullakin monessa suhteessa, että ollaan sitten sillä, että no et sä ikinä. Tai ollaan, että okei, en mä edes sanonut, mitä mä haluan. Se voisi auttaa. Ja vielä klassinen nyt miehellä ja naisella kuitenkin ne oletukset on tuskin koskaan samanlaiset. Niin, nimenomaan. Kyllä tosi kiehtova myös. Joo. Ja jotenkin itse fiilistelee myös sitä, että tollasen varsinkin, että uskalletaan lähteä kokeilemaan niitä rajoja ja ensinnäkin puhumaan niistä, että se vaatii valtavaa luottamusta. Kyllä. Ja jotenkin myös sitä, että niin itsellä meni tosi pitkä jotenkin siihen tajutessa, että niin seksikään ei pelkästään sitä, että mitä tapahtuu siinä tilassa, vaan just, että mitä tapahtuu kaikkialla, mitä on tapahtunut ennen sitä, mikä on se yhteys siinä ja mitä vaikka itse on vaikuttanut sen yhteyden luomiseen tai sitten sen tuhoamiseen, että ne kaikki on liitoksissa. Että me miehetään just niissä, niin kuin säkin mainitsit siitä, että ollaan niin monesti tosi saman tien valmiita kaikkeen, mutta just sitten, että tuossa taas tulee hyvin erilaisuuksia, että onko nainen sitten niin, ja mitä ehkä meillä miehillä on hyvä huomioida, että pitäisikö meillä panostaa siihen koko parisuhteeseenkin. Juuri näin, ja se, että niin antaa sen tilan sitten naiselle myös haluta. Ja sitten se, että mikä ehkä tulee monella vastaan, niin se, mitenkä sitten, jos yrittää saada naista haluamaan koko iltapäivän tai illan tai päivän ajan, niin se nainen yleensä aistii sen, että se on taustalla kuin intentio. Kyllä. Sekin on lähteeseen edellä puhua. Se ei välttämättä johda siihen toivottuun ratkaisuun, mutta senkin on hyvä sanoa. Käydä läpi, että keskustellaan, että sitten niin kuin, että sanoo suoraan, että tässä ei ole mitään pakotetta, että mä tykkään koskea sua. Koska jos on ollut parisuhde, missä ei paljon kosketella, sekin on yksi juttu, että kosketelkaa toisen aina, kun mahdollista alkaa, koska ei tarvitse kauan, mutta ihan vaan pikku hipasu tai pikku suukko jonnekin. Ei välttämättä genitaaleille heti, mutta se kuitenkin se lähentää. Se on helpompi viedä sieltä taas sitten illalla tai aamulla ilman eteen. Sellaiset parisuhteet, missä on paljon seksiä, niin on myös paljon läheisyyttä. Että ne aina menee kyllä sillä käsi kädessä. Jos ei ole seksiä, niin ei ole kyllä muutakaan läheisyyttä yleensäkään niissä parisuhteissa. Ja naisilla on jotenkin ehkä semmoinen, tai ainakin mulla, ainakin puhun omasta kokemuksesta, että jos on niin kuin tapahtunut just jotain semmoista, että mikä on vaikka niin kuin vaikuttanut just siihen luottamukseen, tai että on ollut jotain kahta kriisiä ja riitaa, niin on tosi vaikea niin kuin lähteä siihen, vaan että okei, nyt pannaan. Se, on, niin kuin, se vaikuttaa ja silloin pitää niin kuin keskustella ensin kaikki ne asiat pois alta, että pystyy täysin rentoutumaan ja heittäytyy siihen. Että sitten on koko aika se semmoinen pieni, niin kuin, että ei vaan pysty, että kroppakin on ihan lukossa jotenkin siinä kohtaa. Että se on tosi, pitää just miettiäkin, että ei se välttämättä ole sitten, tai oikein sellainen, joka asia vaikuttaa kaikkea, mihin on lokerot sitten. Seksilokerot, nyt harrastetaan seksiä, ja sitten neuvotellaan sen jälkeen, että mikä tämä riita nyt oli. Tämä on tosi tärkeää, tästä on mun mielestä tärkeää puhua. Tämä on tosi yleistys, eikä tietenkään kaikille päde, mutta just semmoinen, varsinkin Itämaissa on tämä näkemys, että just se mies on tuli ja nainen sitten se vesi ja vaatii justiinsa. Ja sitten taas jos miettii länsimaissa, monesti ajatellaan sitä, että mies vaatii tai tarvii seksiä, että pystyy kokemaan rakkautta, ja taas naisella toisinpäin. Nainen tarvii sen rakkauden, että voi kokea seksiä. Niin missä tavallaan kulkee se, että miten me niin löydetään miehet ja naiset niin tämmöisessä, että miten me tullaan siihen pisteeseen, että ei tarvitse olla niin siellä ääripäissä, että niin silloin jos ollaan, niin kumpikaan ei oikein löydä sitä toista siinä ja ei päästä siihen, niin sitä kautta siihen rakkauteen, mitä ei ehkä itse toivon. Niin miten me niin löydetään se tavallaan välimaasta? Saatteko kiinni mitä haet? Joo, kyllä se meilläkin on ollut se. Niin. I'm on it. Ja kommunikointi varmaan siinäkin on se semmoinen just. Millä päästään lähelle. Ja sitten taas se, että kyllähän niin kuin polariteetit, jos on varmasti tuttuja termejä, että saa sitten sen intohimon pysyä siinä parisuhteessa. Että pelkästään puhuminen, pelkästään semmoinen niin kuin suunnitelmallisuus ei välttämättä ole se, että tuo niin kiihkoa siihen parisuhteeseen, mutta sitten päästään siihen alueelle, että voidaan puhua asioista, niin voidaan lähteä menemään vähän syvemmälle. Että nyt niin kun toinen ottaa se maskuliininen rooli, joista mies tai nainen, ja toinen ottaa taas sitten toisen ääripään ja tehdään asioita.
Tai sellainen, että sitten se lähtee vähän niin luonnostaan se intohimo tulee takaisin sinne tai voimistuu entisestään. Niin se riippuu paljon just sitä parisuhteen dynamiikastakin, että miten se kelläkin on, että missä kohti se tavallaan sit tapahtuu se kohtaaminen. Mutta on se kyllä sitten joskus tulee niitä, että on vaan niinku puuttu ja sitten se ei etene se asia, että sitten vaan niinku kierretään semmoista kehää, niin sitten me ollaan tehty vaan sillä, että okei, niinku, vaikka se on ihan helvetin vaikeeta, mutta sitten me ollaan vaan niinku pakotettu toisemme halaan ja sitten vaan niinku, että okei, nyt meillä on seksiä, nyt ei vittu enää puhuta. Niinku, nyt riitti. Kuulostaa ihan törkeä hyvältä. Se on tosi vaikeaa, mutta just siksi se varmaan niinku täytyy tehdä. Että oikeasti, että se on just se ainakin mulla ollut se, että mä oon ihan semmoisessa, niinku, että mä en halua, että kukaan koskee, mä en halua puhua enää mitään, mutta sitten just se on niinku se, mitä tarvitsisi tehdä. Heppuseksi on oma. Mitä se nyt kellekin on sitten? Pointtina tosiaan, että se niin kuin, siinä pystyy viemään sen niin tämän konfliktilanteen toiseen ääripäähän, tuolla niin se on polariteettia käsittelemään, että siellä on tosiaan niitä jäätäviä riitoja saattaa, mutta sitten pystytään tosi nopeasti tulemaan taas siihen intohimoon. Se on taas miten se niin kuin, kumminkin, kun sen ymmärtää, niin se toimii. Että ohje, että tappelun jälkeen raiskaa toisen ei välttämättä tai siinä aikana, mutta se oikeasti siinä niin kuin voi olla, että se vaan niin kuin halutaan hakea sitä, tiedätkö, joku niin kuin, luottamusta toiseen, että nyt tämä riitatilanne, mitä vaikka on kovia riitoja, niin siitä voi olla rakkautta. Ja niin on minusta seksiä. Se on se. Asiat riitelee. Kunhan sen ymmärtää, niin se on. Ja toi oli myös jotenkin, miten saamme tästä ajatuksesta enää kiinni, mutta kokeillaan, että tavallaan kun se tilanne tulee ja sitten kun on se riita, niin itsessään siinä, jos sulla ei ole mitään suunnitelmaa ja just sitä niin ennalta tehtyä päätöstä siihen, että mihin suuntaan tässä halutaan viedä tätä. Nyt tuntuu, että on tosi vaikea tehdä mitään tietoisesti. Siinä on niin vahva se tunnereaktio myllerys, missä menee. Että itse näkee jotenkin tosi tärkeää, että kaikki valinnat tehdään etukäteen. Että tietää, että niin kuin säkin sanoit, että ei yhtään haluatte koskea, mutta kun on jo tehnyt itselle sen selväksi, että se ehkä lähentää, niin silloin voi tehdä se, että no niin, halataan tai jotain. Joo, kyllä. Joo, itse asiassa oli hyvä, kun sanoit tuosta, kun meilläkin on tosiaan sillä, että me ollaan puhuttu siitä jo etukäteen, silloin kun se riitatilanne ei ole päällä. Että kun meillä monesti menee siihen, että sitten me vaan niinku jauhetaan, sitten toisella tulee se, että ei, nyt on taas tätä. Pysäyttää se ja pystyy niinku näkemään sen, että nyt tehdään se, mistä me puhuttiin. Et se on niinku tosi hyvä sitten silloin, kun ei ole se kauhea kriisi päällä, ollaan ihan punaisella, niin pystyy niinku puhumaan ne asiat silloin oikeasti selvästi. Ihan punaisella, niin silloin niin parempi ottaa ihan pikkusen etäisyyttä, välttämättä sitten, että on just niinku, ihan niinku raivon partaan, niin sitten ei kannata mennä halaa ja tunkeen elintaseen. Jos haluat, se toimii vielä huomenna. Niin, me sovittiin tästä. Se ei välttämättä siinä se paras lääke aina, mutta kyllä sen idea kuitenkin varmaan ymmärsit sen, että pystytään saamaan se tilanne oikeasti siihen suuntaan, kun se pitää mennä. Kyllä. Miten sitten, nyt jos miettii varsinkin tätä polariteettiasiaa, että on maskuliininen, feminiininen, on mies-naisvoimat, niin miten te itse pidätte, mikä on teille semmoinen niin työkalu siihen, että saadaan pidettyä sitä intohimoa? Miten te itse ruokitte feminiininen ja maskuliinienergioita, niin mikä teillä on semmoinen, joko itsessä tai sitten asiakkaiden kautta? Meillä on ollut varmaan se asetelma niin alusta asti semmoinen, että mä oon ollut tosi feminiininen ja Risto tosi maskuliininen, niin se on ehkä jotenkin, mulla on ollut nyt niin päin, että mä oon yrittänyt lähteä kehittämään sitä mun maskuliinisuutta, kun mä oon ollut tosi huono taas siinä, että se on ollut tosi sellaista epäkypsää ja semmoista, että se on ollut mulla jotenkin teemanakin nyt aika pitkän aikaa, että sitten tavallaan hakee omalla kohdalla sitä tasapainoa, kun meidän suhteessa se on ollut aika hyvin, siis sillä, että se polariteetti on ollut tosi voimakas, mutta se on ollut ehkä nyt sen kautta sitten, kun mä oon lähtenyt kehittämään sitä mun maskuliinisuutta, niin sulla on ehkä tullut tilaa kehittää taas sitä sun feminiinisyyttä ja herkkyyttä eri lailla. Että se siinä on juuri, että pitäisi ymmärtää, että se kumpikin löytyy aina ihmisellä, että se sitten, mikä siellä on sitten vähän epäkypsää. Niin sitten vielä se, että joka asiassa saattaa olla erilainen epäkypsyys. Seksi on yksi, rahankäyttö on yksi, työ on yksi, mitä vaan siellä löytyy aina eri elementtejä. Sitten, että saattaa olla toisessa tosi maskuliininen, toisessa tosi feminiininen ja taas on epäkypsä ja kypsä. Että mikä se sitten on kelläkin, mitä pitää kehittää, jos puhutaan vain seksistä, niin se tapa, millä me on päästy tai pystytty pitämään se intohimo ja polariteetti niin sellainen kunnossa, niin se on, että niin leikkii niillä. Ja se, että mä olisin aina maskuliininen, hän on aina täysin feminiininen, että on kaksi ääripäätä, niin se toimii hetken aikaa, se on syvä se intohimo siinä aina suhteen alussa. Se ei kehity. Se ei kehity, se pysyy aika samana. Sitten kun vaihdetaan niitä päälailleen, mä koitankin olla ihan se täysin feminiininen, että mä niin kuin olen täysin passiivinen tietyllä tavalla. Ja hän on ottaa sitten täysin puheet käteen jossain vaiheessa, niin
se taas niin kun sen jälkeen, sen tilanteen jälkeen se niin kun voimistaa taas niin kun maskuliinista hänen feminiinisyyttään. Aika molempia, että se on se löytyy se tasapaino niin kuin itsellä, niin se on leikkiminen. Totta kai pystyy sängitteleenkin, pystyy leikkiin ihan missä vaan periaatteessa, että ottaa se maskuliinisen roolin, kuka sitten ottaa toinen feminiinisen roolin, niin kunhan ottaa, että kunhan tiedostaa sen, että tämä on se mun rooli tässä. Ja se oli mulle ihan hirveän vaikeeta. Mä muistan niitä ekoja kertaa, kun me puhuttiin tästä ja sanoin, että okei, mä voin yrittää, niin sit sä olit silleen, että mä niinku, ihan siis se oli niin kamala ja tosi vaikeeta niinku olla sellainen maskuliininen, että mun pitäisi nyt niinku päättää, mitä me tehdään, mutta nyt se menee ihan silleen, että ei enää mitään. Siinä meni vuoden verran, että saisi niin pieni vuosi. Mutta ei se tule päättää. Helppoa se on lähteä niin muualla kuin sängyssä tai seksissä, niin otetaan se, kun harjoitellaan vähän sitä, että on joku tilanne, missä pitää tehdä päätöksiä, pitää niin viedä eteenpäin, niin olla vähän maskuliininen ja sitten sitä kautta niin opetella sitä ja toinen pystyy jeesaan sitä. Niin. Ja sitten se oli jotenkin, että mulla oli taas työssä helpompi olla se maskuliininen, niin sitten tavallaan sen pystyy ehkä jotenkin ottaa niinku sieltä sitten ja soveltaa sitä siihen seksiin, että sitä pystyy sillä ottaa niiltä alueilta, missä on ollut siinä hyvä, niin sitten tavallaan, että siirtää sen toiselle alueelle. Se kannattaa. Se on juuri sitä, että otetaan se, että nyt tämä 2 tuntia on sulle, että nyt sä vähän niin kuin joudut itse olemaan se maskuliininen, että saat tehdä mitä sä haluat. Periaatteessa joudut päättää, mitä tehdään ja semmoisia asioita, mitä sä haluat, eli sä niin kuin osaat ja uskalla pyytää, mitä sä haluat ja niin kuin otat myös vastaan sen sitten, mitä periaatteessa tehdään. Siinä lähtee tulee niin kuin harjoitusta semmoista niin kuin helpolla tavalla, että otetaan ne niin kuin vaikka joka toinen ilta sitten toiselle ja toiselle. Ja sitten se on miehelle vastavuoroisesti tosi hyödyllistä mennä siihen feminiiniin ja opetella sitä antautumista. Että tietää myös, että millaista se on naiselle olla siinä, kun on seksiä esimerkiksi. Niin siis se on tosi eri juttu olla se, joka ottaa, kuin se, joka ottaa vastaan. Että se on niinku ihan tosi hyödyllinen. Aivan. Tässäkin taas mahtava tämmöinen, että tutustumalla toiseen puoleen tutustuu myös siihen toiseen, sitä kautta se ymmärrys. Ja taas myös sitten, että miten toimii, niin sehän on niin valtava. Kyllä. Iso pallo, mitä sinne lähtee. Kyllä, kunnioittaa myös toistaan, arvostaa toistaan ymmärrystä ja myös itseänsä jollain tapaa. Sitä se kehitys on. Niin. Nyt kehitys on mahtava. Miten sitten nyt, tämä kuulostaa vähän hassulta, mutta miten me kehitytään rakastajina, miehet ja naiset? Se on aika laaja alue. Siinä, mitä itse olen huomannut, niin on hyvä olla työkaluja. Asioita, mitä niin kun tietää, että näin voi tehdä. Että sulla on työkalupakki, että on tiettyjä asioita, mitä se tarkoittaisi erityisesti miehen kohdalla? No ihan siis miehellä maskuliininen tekniikoita, mitä voi tehdä milloinkin. Mitä on semmoisia niin asioita, mitä voi tehdä hänelle tai mitä voi itse vaikka sitten tehdä, ettei vaikka laukea saman tien. Jotain muuta työkaluja asioiden eteenpäin viemiseen tietyissä asioissa. Ja sitten se, että siinä itse tilanteessa taas pitäisi päästä pois siitä, onko se joku kartta, mitä mä lähden seuraamaan, koska se ei tule toimia. Okei, jos joku pari hoito, niin saattaa toimia hyvin, jos joku tietty kartta, mitä mä teen aina, mutta se, että niin pääsisi oikeasti olla läsnä siinä ja niin aistii ja kuuntelee, mutta ensin kuuntelee, mitä toinen haluaa ja loppujen lopuksi sitten pääsee siihen tilaan, että niin kuin, mitä ajatella mitään, asiat vaan tulee. Sitten se on, silloin se toimii ja silloin se menee, siihen se menee kyllä, kun meilläkin on mennyt, mutta se, että se ottaa aikaansa, sitä se kommunikointi on se kommunikointi edelleen tärkeä, mutta se, että niin kuin, tilanteessa ei enää tarvitse puhua, se vaan tulee sitten jo, pystyy aistimaan toisesta ja pystyy niin kuin menemään tilanteen mukaan, mutta sitten aluksi on nimenomaan sitä, pitää niin kysyä, tai toinen pitää kommunikoida, sitä kiva juttu vai ei. Ja sekin on just hyvä, että sit kun molemmat tavallaan pystyy kehittämään sitä herkkyyttä, aistia asioita toisesta, niin sit pystyy sillä just enemmän intuitiivisesti toimiinkin siinä. Että sekin on tosi hyvä kehittää sitä semmoista, että se on myös tosi tärkeää. Pystyy tuntemaan enemmän, mitä se toinen tuntee ja miltä kosketus tuntuu siitä ja semmoista, että ei niinku... Kyllä se on se orgasmin yksi määritelmä nykyään, että se ei ole se, mitä tehdään vai missä rytmissä tehdään, miten tehdään, pääsee oikeasti siihen samalle aaltopituudelle toisena. Niin kun molemmat on siinä tilassa, niin sitten se vaan niin se homma menee eteenpäin, vähän niin kuin omalla painollaan. Sitten, että sitä ennen tarvii, tai siinä tilanteessakin tarvii jo, yleensä mies on se maskuliinen siinä, tarvii olla ne työkalut, ei taloakaan rakenneta pelkällä vasaralla, se ei oikein toimi. Et pitää olla kuitenkin vähän tapoja ja juttuja sitten, mitä voi soveltaa. Aivan. Ja on se sitten just tää, että miten niinku kaikki se muukin elämä sen seksin ja parisuhteen ympärillä tavallaan, niin ne kaikki myös vaikuttaa tosi paljon siihen. Joo, se jos kaikki muu on ihan ettei kuunnella toista ja arvosta ja kaikki, niin ei se seksikään tule menee hyvin. Kyllä kun sanoitkin, niin kyllä se koko se muukin päivä vaikuttaa siihen sitten, mitä muutenkin on.
Oot vaan hyvä ihminen. Yksinkertaisesti. Näin yksinkertaisesti se oli. Oot läsnä ja hyvä ja Oot läsnä ja hengittelet, että on hyvä ihminen. Joku olisi voinut tiivistää tämän vuosien etsimistä. Kunnioitat toista ja arvostat ja rakastat. Niin. No siihen vaikuttaa niin paljon asioita ja se on ollut niin monen vuoden juttu tavallaan, että sitten tuo niitä asioita niin kuin aina kun oppii jotain uusia juttuja, niin ottaa niitä käyttöön ja soveltaa, niin se on niin kuin laaja alue. Se on aina se, että niin kuin kiinnostusta mennä sinne eteenpäin. Että niin kuin oikeasti se halu niin kuin mennä jossain asiassa eteenpäin tai viedä sitä paikasta pidemmän. Ja päätä. Jos se puuttuu, niin se ei vaan niin toimi. Mitä tahansa asia. Pitää olla jonkinnäköinen ehkä tiedostus, miksi se tehdään. Onko se motivaatio sitten siellä olemassa vai ei? Mikä sitten on kummalta. Just näin. Ja tämäkin on mun mielestä tosi tärkeä pointti esimerkiksi ihmisille, jotka katsoo, että meille se on semmoinen, mikä kaikille kiinnostaa ja halutaan tutkia sitä. Mutta sitten taas joku, joka kuuntelee, niin voi olla, että ei ole sitä halua tässä. Sekin on ihan ok. Niin, just näin. Että tavallaan tuodaan se hyväksyntä siihen, että ihan sama missä sä oot, mikä on sun valitsemasi polku, niin se on ok. Kyllä sulla on itsellä hyvä olla. Tietysti se, että mä suosittelen niin ainakin, että kannattaa käydä siellä epämukavuusalueella aina mikä tahansa, ei on seksi, mutta aina joku, koska miksi se on epämukavaa, niin kannattaa tutkia. Onko se joku tunnelukko, onko se joku oma pelko, joku niin kuin opittu tai peritty tai mikä vaan pelkomalli siellä. Että se voi ollakin sun juttu kuitenkin, vaikka se on mukavaa, vaan niin kuin ymmärtää sen. Todellakin. Se on semmoisia asioita, että jos on täysin siellä mukavavuusalueella, niin hirveästi kehitykkää. Se on sitten vaan semmoista tasasta. Kyllä. Tasoisuus on kiva, mutta välillä. Välillä, joo. Tasapaino tässäkin. Niin. Ei tule henkistä kuolemaa. Niin. Tasapaino. Niin. Mahtavaa. Isoja teemoja ja supermahtavaa kyllä saa peilasta. Mun mielestä myös semmoinen tapa, millä me muutetaan kulttuuria on se, että me eletään itse asioita todeksi. Musta tuntuu, että te elätte aika hyvin tätä asiaa todeksi ja mun mielestä se on yksi parhaita tapoja, että miten te inspiroitte myös ehkä ihmisiä siihen löytämään. Että totta kai kaikki ajatukset ja tekniikat on tärkeitä, mutta ennen kaikkea se, että me saadaan myös jälleen kerran sitä peilausta, että nämä asiat on ok, näistä voi jutella ja näin voi tehdä parin kanssa. Ja tosi jotenkin äärimmäisen hienoa. Ihan totta, että jos ohjeita joltain, mikä sitten elää itse elämään, niin on hirveästi uskoisin sitä ravinto-hommissa, tämmöisiä näkee ja kuulee. Seksissä, seksiä ei hirveästi harvoin nykyään edes neuvoa. Niin, just näin. Toivotaan, että tuli ne. Just näin. Todellakin. Olisiko jotain tiivistystä, yhteenvetoa vielä, mitä ei ole vielä käyty läpi, niin ihan vapaasti saa heittää vielä. Ja se tuli aika hyvin kattavasti kaikkea. Hirveät paineet sitten. Kaikki katsovat. Miljoonat katsojat siellä. Mitä se sanoo nyt? Ei mitään, hyvä ihminen. Aika iso kattaus saatiin. Jotenkin itse mitä fiilistelee, mitä tästä nyt jää, just se, että luottamuksen luominen, sen tilan yhdessä luominen, se yhteinen halu, tai ainakin se, että itse tiedostaa, että mikä on se halukkuus, miten suuntaan kohti ollaan menossa. Ja just se, että on ihan ok haluta myös asioita, mitä välttämättä muuten ei haluta. Että tavallaan se luonnollisuusaspekti, että ei ole olemassa itse asiassa mitään, mikä on hirveän luonnotonta seksissä. Sehän siinä on se, mistä se tulee se boksi, niin se tulee ihan niin kuin ympäristövaikutuksesta. Se, mitä itse on, niin on ylpeä siitä. Opittuja malleja. Niin. Mahtavaa. Mistä teet löytää? Mistä teitä kannattaa stalkkailla? Täältä metsästä. Metsin keskellä. Täällä me juostaan alastavilta. Eikö? Meidän Facebook-sivut Rakkaus- ja seksikoulu. Niin sieltä. Sinne me aina pistetään viestiä, kun me mennään johonkin. Pitää luentoa tai tekee hoitoja tai näin. Ja nettisivut meillä on tulossa, mutta ne on vielä pikkusen kesken vieläkin. Priorisoidaan asioita liikaa. Niin. Niin on meidän parisuus. Just hyvä. Vastaillaan myös sitten meileihin. Tosiaan, että Facebookin sivut on aika hyvä, että siellä katsoo yhteistyötä. Pistetään linkkiä videon alapuolelle, käykää kurkkailemaan. Ja ennen kaikkea mä vielä tuon sen pointin esille, että
että tosi mahtavaa, että niin Suomeakin miettii, että miten siistää tyyppejä meillä on, miten jotenkin niin hommat on ihan jäätävästi eteenpäin. Mutta just se, että mitä vaaditaan vielä, että hommat menee vielä isommin eteenpäin, on se, että just jokainen tukee sitä, minkä kokee tärkeäksi. Että me suomalaiset helposti ollaan vähän passiivisia kaikessa ja varsinkaan sitten, jos jotkut tekee rohkeita uusia juttuja, niin ei välttämättä tuoda sitä omaa arvostusta ja sitä tukea siihen, niin ihan älyttömän tärkeää, että jos fiilistelette, niin näyttäkää se. Pelätään, mitä muut ajattelee. Jos mä tykkään tämmöisestä. Meillä oli itse asiassa, oltiin se seksikoulu nyt, jos vielä ehtii puhua seksikoulun kuvauksissa ja sitten jaettiin aina noita videoita ja sitten saatiin sitä vähän tilastoja, mitä siellä on niin käyty, niin se oli hassua, että yleensä siellä joku ihminen niin kuin kävi nopeasti siellä katsomassa jonkun seksikouluvideon, missä me oltiin ja sitten kerrottiin asioista nopeasti pois, puolen tunnin tuli uudelleen. Sama ihminen oli käynyt monta kertaa, joo. Ja sitten, että sitä niin kuin oli katsottu tosi monta kertaa, mutta jakoja oli tosi vähän. Ja sitten se, että niin kuin ihmiset pelkää reaktioita, mitä nyt ajattelisi, että tykkään tästä ajatusta, koska että se on se, juuri se, niin kuin se, mitä muut ajattelee, se ajatustapa itsellä, että mitä sillä on väliä. Onko se täällä muita varten? Mua niin itse ihmetyttää vähän se, että mä nyt mietin, että ihmiset hakee hyväksyntää muuta, jos on ihan ok, mutta niin kuin loppujen lopuksi ei sillä ole mitään väliä, mitä muuta ajattelee. Kyllä ne elää sun elämää, sä elät täällä vähän niin itsekkäästi itseäsi varten. Totta kai muuta varten, mutta itsesi kautta. Sitten kun itsellä hyvä olla, niin se heijastuu kyllä sitten ympäristöön. Just näin. Mutta tämäkin on vielä, mä nyt ehkä toistan vielä, mutta mä toistan näin, että tavallaan myös, että miten te tuotte sitä itseluottamusta muille, on just niin näyttämään, että se on, se on teille ok ja se niin tosi luonnollista. Ja mä uskon, että vaikka se shifti ei tapahdu välittömästi, mutta koko ajan se muuttuu, että nää tuottaa edelleen tätä matskoa ja täällä tulee taas, niin se koko ajan myös alkaa muuttaa sitä ihmisen ajatusmaailmaa siitä, että mitä asioita voi tehdä ihmisen. Kyllä, joo. Jäätävän siis. Tekoja. Joo. Niin todella. Tämä oli suuri kunnia kyllä. Mahtavaa päästä näiden teemojen ja toivottavasti törmäillään muutenkin tässä varmasti jatkossa muuallakin kuin sängyssä. Ei se huonoa. Ei tästä mitään vikaa ole. Ei todellakaan. Ei muuta kuin kiitos teille ja seuraavan kertaan. Ei muuta kuin kommentoikaa, jakakaa ja pannaan varmaan paremmin. Todellakin. Yes. Moikka. Moi.